Jäätäväni sotaan tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät. Tänään me mietimme sitä asiaa, että miten kamalaa se onkaan, kun bensiini on niin kallista ja dieselikin on erittäin kovin kohollansa hinta ja kaikki muutkin nesteet eivät ole enää hirveän halpoja. Ei, vaan me emme puhu siitä, vaan me puhumme siitä, että käynkö minä töissä? Käynkö minä oikeassa töissä? Vai olenko minä vaan kotona istuva, löysä, velttoileva tubettaja, joka elää yhteiskunnan varoilla? Ei. Tästähän oli aikaisemminkin puhetta. Minä en ole minkään valtakunnan tukia nostanut pennin pyörylääkään. Mutta kyllä, minä olen töissä, ihan normaaleissakin töissä. Elikkä niin sanotusti olen ollut jo aika kauan aikaa käynyt töissä. Tilanne. Majava raapii tuolla. Odottakaa, mä käärämäs päästämässä se majavasko pihalle tuolta. Hei, ei voi tulla tänne. Ei voi tulla tänne, siellä on paha tilanne. No niin. Hei. Heippa. Hei. Nyt kun olemme palanneet tuolta majavan uumenista, niin voimme jatkaa tätä keskustelua. Elikkä, kyllä joo, minä käyn töissä. Ja missäkö minä käyn töissä? No, sehän ei itse asiassa kuulu teille pätkääkään. Mutta ne, jotka tietää, missä minä käyn töissä, niin ei mitään muuta kuin onnea matkaan. Se ei ole salaisuus. Mutta joka tapauksessa käyn siis töissä. Tätä moni kysyy siellä, että käytkö töissä, missä käyt töissä, mee töihin. Se on hyvin yleinen. Tiedättekö, tubettajille sanotaan hyvin usein, että mee töihin. Uskokaa tai älkää, myöskin tämä tubettaminen on työtä. Kyllä, ja tämä tubettaminen on minulle niin sanotusti toinen työ. Kyllä. Ja tässäkin tällä hetkellä minullakin on kuvausvälineet olemassa paikan päällä. Tuossa suunnittelin aivan toista hommaa, mutta sitten se meni siinä pipariksi. Eli hommat voivat välillä muuttua ja eskaloitua. Mutta joka tapauksessa tämä tuli tässä nyt riittävän selväksi, eikö sitä vaan? Muistakaa, joulumieli pitää koholla. Joulu on tulossa ja tontut liikkuu ikkunoiden takana. Hei, hei ja hyvää illanjatkoa. Hei, hei.